Tulen Kittilästä, Lapista. Ohi. Musiikkiahan me tehdään jo, säveltelen, lauleskelen. Nyt en muista kyllä. Jostakin se tuli. En muista kyllä nyt. Viisitoista vuotta, enemmän tai vähemmän. Slayer, Stone, eli härmäläisten Stone. Ja Mike Pattoni, kaikki Pattonit. Hassisen kone, kaikki Ismo Alangot. Beastie Boys, Cypress Hill, Ghetto Boys, Grave Diggers, Wu-Tang. Siinäpä niitä jotakin. Slayer, kaikki Pattonit. DJ Max, Sick Jack. Joo, sittenpä niitä. No jos sais tehtyä vielä jonkun, joskus ehkä jonkun hyvä biisi. Uutta musiikkia on tulossa. Ihan tässä pikapuoli. Terveisiä Astalle.